Miltä nyt tuntuu? No ainahan se tuntuu, ainahan se lämmittää. Ja, nyt, ja mä toistan itseään, että tämä on yllätys. Mä sanoin niin viime vuonnakin, mutta kyllä tämä oli suuri yllätys. Mä en ollut millään tavalla valmistautunut tähän. Mä olin aika varma, että tämä on Kinnusen Heikin patsas. Niin, susta on nyt tullut vähän niin kuin vakio Jussi Patsaa saa ja viime vuonnakin otit. No joo, onpa, joo, siksi mä oonkin niin häkeltynyt. Joo. No, olihan sinä sitten kyllä vuosia välissä, että paljon tein elokuvia, mutta en saanut Jussia. Ehdokkuuksia taisi olla pari, jossa en voittanut. Joo. No, miltä, tai mitä sen katsot tuon elokuvan tekoprosessia, mistä tämä Jussi nyt tuli? No ensinnäkin Kari Hotakainen ja Juha Lehtola kirjoitti sitä tosi kauan. Ja ne teki tosi kovan työn, mä tiedän siinä kirjoittamisessa. Ja sparras ihan loppuun asti toisiaan. Ja se oli hienoa, koska se parani koko ajan. Se oli aika raskas prosessi. Se oli marras-joulukuuta, koko ajan kylmä, koko ajan vähissä, niin kuin se Pekka Malmikunnan se on. Se oli aina niin kuin pikkutakki suurin piirtein päällä, vaikka räntää sato ja rikkinäiset kengät jalassa. Mutta myös niin kuin haasteellinen rooli, tosi haasteellinen. Että mä olin ihan poikki kyllä, kun ne kuvaukset oli ohi. Että kyllä mä siihen niin kuin panostin myös tosi paljon rooliin. Että se oli niin monisyinen ihminen, se Pekka Malmikunnan. Semmoinen ketku. Kuitenkin hyvä sydän, mutta koko ajan valehtelemassa. Mitä sä ajattelit siinä hetkellä, kun sulle tarjottiin sitä roolia? No Kyllä mä olin valmis lähtemään, koska mä oon Juha Lehtolan kanssa tehnyt työtä. Mä olin näytellyt Kari Hotakaisen näytelmässä aikoinaan Komteatterissa. Niin mä olin kyllä heti valmis. Et mä tunsin molemmat ja tiesin molempien niin kuin, taidot. Ja plus, että Pufo, joka on tuotantoyhtiö, jota mä niin kuin, rakastan. Tänään myöskin vanha oppilaasi Oona Airola sai naispääosan. Millainen näyttelijä on Oona? Oona on ihana. Mä aloitin silloin professorina 2013, kun hän muistaakseni oli viimeisellä kurssilla. Ja hän oli ensimmäisessä, mitä mä koskaan opetin, kun mä menin proffaksi, hän oli ekassa jutussa. Ja mä silloin jo katsoin, että tää on kyllä, tossa on kyllä mainio, mä en yhtään tuntanut hän, mainio näyttelijätär, että ihan oma niin kuin staili. Vaikka juttu ei ollut se helppo, mitä ne teki, mutta se on se tietty juttu, mikä niin kuin näkee ja tunnistaa, että tuossa on jotain spesiaalia. Aivan. Pakko myös kysyä, vaikka nyt ollaan Jussi Kaalassa, niin TV-puolelle Ylellä pyöri Romantik TV-sarja. Millaista oli näytellä Risteilyisäntää? Voi että, se oli hauskaa. Se oli tavattoman hauskaa. Joo, mä huomasin, että tänään Yle oli julkaissut jotain tämmöisiä luppereita, tämmöisiä nauru, missä pokka ei pidä. Ja mun oli pakko katsoa se, koska en mä oo nähnyt niitä. Ja sitten me muistin, ai niin, noin hauskaa se oli. Että esimerkiksi Korpelan Tommin kanssa nämä kusukohtaukset, niin ei mulla pysynyt pokka yhtään niissä. Koska se niiden kirjoittama teksti on niin mahtavaa, että se oli vaan hykerryttävää näytellä sitä hahmoa välillä, koska se on niin mahoton. Että siinä oikeasti kyllä repeili. Ja teatterissa sulla pyörii useita pätkiä. No, Karamassovin veljekset kansallisessa ja Mauri Kunnaksen Koiramäen Suomen historia. Että juuri tulin ennen kuin astuin tuon Jussi-lavalle, niin olin 2 tuntia hikoilemassa kansallisteatterin lavalla. Sananmukaisesti litimärkkänä. Eli suoraan näyttämältä. Suoraan näyttämältä, joo. Taitaa maski olla vieläkin naamassa silmissä.